piti silloin päivällä kuvaa tämmönen valkkaraundi Volvosta, mutta mä unohdin. Mut ei se haittaa, voi sen nytkin kuvaa. Täällä on vaan vähän pimeämpää, niin ei se näy, mutta se on takaa kanssa. Melkein seksikkäämpi kuin edestä, ainakin omasta mielestä. Rally Volvo. Mennään takas siihen ajeluklippiin, mikä mä kuvasin päivällä. Kuin vanhoja olitte, kun opitte, että Jussi Halla-aho on polttanut budii? Itse olin 19, opin eilen. Kuunnelkaas nyt tätä, okei? Okay? Aika crazy. Kesä on crazy. Tää on nyt semmonen stunttivideo. Mua vähän vituttaa, kun tää kamera nyt on kiinni niinku ilmastointiteipillä, niin mun hiukset jää siihen koko ajan kiinni. Asialle ei voi mitään. Mitähän elämää mullistavaa mä keksisin tää. Tänään on ollut peruspäivä. Mä heräsin eka yhdeltä. Sit mä vaan laitoin puhelimen laturiin ja menin takaisin nukkumaan. Ja sit mä heräsin joskus 3:00. Ja sit mulla kesti joku tunti päästä ylös sängystä. Kesti joku tunti juoda kahvit. Sen takia ollaan vasta nyt liikkeellä. No ainakin on niinku valosa, että täällä näkee. Kun mä viime yönä lähtenyt kuvaan tätä, mutta ihan täällä vittu näe mitään. Siellä palaa vieläkin toi ihmeen pilluvalo, kun se ei tykkää tosta mun lisävalosta. Tai sit sieltä on palannut joku valo, koska mä en oo edes kattonut. Mun mielestä on kivempi ostaa semmonen halpa auto ja sit paskoa se. Tätä Volvoa mä en kyllä varmaan pasko. Tää on oikein kiva. Tällä on kiva ajaa. Tiedättekö te sen tunteen, kun kävin just äsken tankilla ja täällä olisi ollut halvempaa? Siellä oli tyyliin euro 50 ja täällä oli 4,99 tai jotain, mutta olisin saanut ehkä 2 desiä enemmän bensaa tuolla 20. Mä oon kans miettinyt, että Volvo olisi kiva taas vaihtaa. Miettikää, että siis Gromi makso enemmän kuin Mondeo ja Volvo. Mut oli se paljon mintimpi kuin Mondeo tai Volvo. Olisi kiva vaihtaa Volvo johonkin takavetoseen. Varmaan mieluusti kiisseliin. Tyyliin joku takaveto Volvo tai sit takaveto Bemari. Volvoista tykkää kaikki, mut Bemarit jakaa mielipiteitä. Brum brum, papapapa. Käydäänkö tutkiin, mitä on Toiviossa? Ei varmaan kauheasti mitään, mut mennään tutkiin. Hei, silleen se selviää. Täällä on Volvo. On myös liukasta. Täällä on roskiksia. Se on ihan hyvä. Nyt sekin on selvitetty. Kuulis vittu linnun? Vai trippaanko mä? Voiko tänne sisälle kuulua lintu? Meidän toi putkikaan ei oikeasti kuulosta yhtään miltään tänne sisälle, mutta Arsi sano, että kun se on sisällä, niinku himassa, kuulokkeet päällä, niin se kuulee, kun mä ajan pihaa. Mut se on hyvä. Ei tarvi laittaa viestiä, että mä oon nyt pihas, kun se kuulee, kun mä tuun siihen pihaan. Ja kesä on crazy. Itse pistin ainakin tämmösen kesätakin päälle, kun mun mielestä täällä on nyt kesä, kun on niinku plussaa ja täällä olisi mopoilukelit. Jos on isot ballsit, niin mikä vaan keli on mopoilukeli? En tiedä yhtäkään, joka olisi koko talven mopoillu ja ei olisi kaatunut kertaakaan. Siinä se Pirkkala nyt vittu on. Mulla ei ole mitään sanottavaa. Kaikki vaan on pyytänyt Volvolla ajeluvideo, niin tää on nyt semmonen Volvolla ajeluvideo, että siellä joku keulii PV:llä. Mä menen niiden perään. Mun on pakko päästä niiden perään. Älä vittu Oppeli tuu häiritteen mua. Noni, nyt mennään. Uiuu. Kato, siellä menee. Nyt kun noi bensaverot nousee, niin olisi kiva vaihtaa kiisseliin. Mun mielestä on vähän naurettavaa sinällään, että yritetään niinku puskea ihmisiä. No oikeesti se syy ei salee ole se, että yritetään saada ihmisiä ajaa vähemmän, vaan se on vaan se, että ollaan otettu niin vittusti velkaa ja pitää saada rahaa jostain. Ainakin musta tuntuu siltä, kun eihän tossa ole mitään niinku logiikkaa. Suurin osa ihmisistä tarvii auto joka päivä. Dieselillä on vaan halvempi ajaa. Ja dieselihän niinku saastuttaa enemmän. Tiedättekö, aina jos ei ymmärrä, että miksi valtio tekee jotain, pitää kelaa, että miten se tuottaa niille rahaa. Yleensä saa vastauksen siihen kysymykseensä. Kattokaa miten nätiltä tää taivas näyttää. Kesä on crazy. Metsä menee himaan striimaan Maisumerkaari, kun mä lupasin 16.00 jälkeen striimaa sitä. Kello on 17.41. Jos haluatte lisää Volvo-ajeluit, niin jättäkää like ja tilatkaa kanava. Ei mulla muuta.